Tervetuloa tähän NHL EPLAYOFFS 2019-2020. Eli nyt on neljännes välierät. Eli nyt on saadiplayerit. Nämä ovat kuusi. Nyt on kahden neljän joukkueen playoffit edessä. Eli nyt on tänään Pittsburgh, Montreal, Carolina, Florida, Toronto, Rangers, Columbus, Islanti, Dallas, Chicago, Jets, Arizona, Calgary, Minnesota ja Nashville, Vancouver. Sitten nämä ovat varmistanut on neljännes playoffeissa, eli 16 parhaan joukossa. Eli tahtesi alkaa puoliväliottelut, eli 2-4 on maanan teille nyt vihje. Nyt tulee myös NHL tässä rajassa myös pronssiottelu, eli silloin nähdään, kuka saa ensimmäisen pronssin. Eli nyt on Pittsburgh, Montreal, mä sanon Boston voittaa tämän mestaruuden. Ja finaaleissa on kohtaa Vegasin, eli Boston Vegas. Eli nyt on luvassa on kaikki. Eli tämä neljännes puoli väli finaali on neljästä voitosta ja pronssi on yhdestä. Eli tervetuloa tähän mukaan. Tämä oli se sarja, mä sanoin. Eli tämä vanha sarja, eli tämä on vanha sarja. Eli EPLAYOFFS me ollaan kuvattu silloin liiga EPLAYOFFS 2019-2020 EPLAYOFFS. Niin, silloin. Eli tervetuloa mukaan. Eli kaikki on, nyt on neljästä voitosta mennään. Eli tästä se alkaa. Kumpi menee? Mä sanon, Pittsburgh pinsi menee tästä jakkoon. Neljästä voitosta. 2-1. 2-2. 3-2 ja Pittsburgh menee sarjaan joto 1-0. Sitten mennään toiseen osatteluun. Pinnis johtaa 1-0 sarjaa. Nyt mennään osakatsi. Eli nyt Morsia johtaa 1-2. 2-4 ja 3-4. Eli Morsia tasoitti voitot 1-1. Eli mennään viidenteen osatteluun, varma. Eli mennään kolmanteen osatteluun, eli kuka ottaa 2-1 johon. Ai. 0-0, 2-0. Montreal menee tästä sarjaa johtoon, voitti 1-0, eli johtaa tästä sarjaa voitoi 1-2. Eli kahden päästä voiton päästä on tuo Boston vastaa Pittsburgh tai Boston vastaa Montreal. Eli siinä on aika herkku. Jos on Boston Pittsburgh, aika herkullinen pari. Jos on Montreal, aika hyvä pari. Niin. Eli Montreal johtaa sarjaa 2-1. Jos Montreal voittaa tämän mestaruuden, aivan yllätys. Ja eli ensimmäinen osaottelu. Neljäs osaottelu, Montreal johtaa tätä sarjaa 2-1. 1-1. 3-2. Ja Montreal johtaa tätä sarjaa voitoin 3-1. Eli nyt Pinnis pitää voittaa 3 perättäin. Eli nyt on ensimmäinen katkon paikka, nähdäänkö. Boston vastaa Montreal, eli aika herkullinen pari, tai hyvä pari. Eli yllättäätö Montreal menee tästä parista jakkoon. Yllättäätö. Kyllä, mä yllätyn, jos Montreal menee Bostonia vastaan, ja jos Montreal yllättää, kaataa myös Bostonin pois pelistä. Eli nyt se alkaa. Ensimmäinen katkon paikka. Nolla 1, Montreal johtaa. 2-0,
Montreal menee jakkoon, voitoin 4-1 ja voittaa tämän ottelun 0-3. Eli Montreal pääsee tästä parista voitoin 4-1, eli neljännes välierissä nähdään Boston vasta Montreal, eli sellainen, eli Boston vasta Montreal. Nähdään. Montreal. Eli 4-1 sarja. Eli huomenna Carolina vasta Florida. Eli kumpi vie? Mä sanon, Carolina menee Tampaa vasta. Eli silloin nähdään herkullinen pari. Tampa vastaa Carolina, eli nähdään ensi jaksossa, rakkaat kaunit naiset ja moikkulit, moi!